Joo, kyllä mä silti kuvaan. Tiettyä 2. Tässä kamerassa ei vielä näy. Mikäköhän merkki? Tuo on kyllä klearjat. Niin pieni. Arvaan mikä on vaikein. Niin joo. Katsotaan näkyisiköhän se tästä kamerasta. Eikö sitä näy sitä? Ei se ei vielä näy. Eiku näkyy se jo vähän. Joo. Täällä on niin kirkasta aurinko. Kyllä se tässä lähellä näkyy. Näkyisiköhän se nyt? Joo, nyt nää alkaa näkyä lentävän. Toi on ihan selvästi ehkä toi Blue 1 tai ei Finnair. Näkyy se vähän pisteenä, joo. Aika pienenä pisteenä. No totta kai on sekin. Miksiköhän on vain yksi Nokia näin? Tää on vähän haastavaa kuvaa täällä, kun ei ite näe noita. Joo, Finnair.